Tällä videolla kerron, miten kotitalous voi ilmoittaa työntekijälle maksettavan palkan tulorekisterin sähköisessä asiointipalvelussa. Videon ohjeet soveltuvat esimerkiksi lastenhoitajalle maksetun palkan ilmoittamiseen. Kun kotitalous palkkaa työntekijän, sen on huolehdittava työnantajalle kuuluvista velvollisuuksista, kuten ennakonpidätyksestä ja vakuutusvelvollisuuksista. Tiedot maksetusta palkasta ilmoitetaan tulorekisteriin palkanmaksukuukautta seuraavan kuukauden 5. päivään mennessä. Selvitä seuraavat asiat ennen palkkatietoilmoituksen antamista. Palkan määrä ja työntekijän ikä vaikuttavat kotitalouden työnantajavelvollisuuksiin, esimerkiksi siihen, mitä palkanmaksuun liittyviä maksuja on maksettava ja mitä vakuutuksia pitää ottaa. Jos palkkaat esimerkiksi nuoren henkilön, muista tarkistaa velvollisuutesi maksaa ja periä palkasta työeläke- ja työttömyysvakuutusmaksut. Sairausvakuutus-, työeläke- ja työttömyysvakuutusvelvollisuudessa on ikärajat. Lisäksi maksetun palkan määrä vaikuttaa vakuuttamisvelvollisuuteen. Työeläkevakuutusvelvollisuus on sidottu kuukauden aikana maksetun palkan määrään. Työttömyysvakuuttamisvelvollisuus ja tapaturmavakuutusvelvollisuus puolestaan on sidottu vuoden aikana maksetun palkan määrään. Vakuutusvelvollisuuksien euromääräiset rajat sekä ikä- ja vuosirajat voit tarkistaa verkkosivuilta tulorekisteri.fi. Tilapäinen työnantaja on työeläkevakuuttajien käyttämä käsite, jolla ilmoitetaan, onko työnantaja tehnyt työeläkevakuutusyhtiön kanssa sopimuksen työeläkevakuuttamisesta vai ei. Olet tilapäinen työnantaja, jos et työllistä ketään pysyvästi, et ole tehnyt eläkevakuutussopimusta työeläkelaitoksen kanssa ja maksat palkkoja 6 kuukauden aikana alle vuosittain määritellyn rajan. Selvitä työntekijän henkilötunnus. Tiedot ilmoitetaan tulorekisteriin ensisijaisesti suomalaisella henkilötunnuksella. Tulonsaajan ikä vaikuttaa vakuutusmaksuvelvollisuuksiin. Maksupäivä ilmoitetaan sen mukaan, jolloin palkka on todellisuudessa ollut työntekijän käytettävissä. Palkan määrä ilmoitetaan tulorekisteriin bruttona. Brutto tarkoittaa summaa, josta ei ole vähennetty mitään veroja tai vakuutusmaksuja. Vähennykset ilmoitetaan erikseen. Kotitalouden ei tarvitse toimittaa ennakonpidätystä eikä maksaa työnantajan sairausvakuutusmaksua, jos se maksaa samalle henkilölle palkkaa vuoden aikana enintään 1 500 euroa. Jos vuoden aikana maksetun palkan määrä ylittää 1 500 euroa tai jos työntekijä toimitti sinulle verokortin ja pyysi toimittamaan palkasta ennakonpidätyksen, myös ne pitää palkan lisäksi ilmoittaa tulorekisteriin. Jos palkan määrä ylittää 1 500 euroa kalenterivuoden aikana, on muistettava ilmoittaa myös työnantajan sairausvakuutusmaksun määrä työnantajan erillisilmoituksella. Jos olet työeläke- ja työttömyysvakuuttamisvelvollinen, muista periä myös työntekijän maksuosuudet ja ilmoita ne tulorekisteriin. Kirjaudu tulorekisterin sähköiseen asiointipalveluun sivustolta tulorekisteri.fi. Tarvitset kirjautumiseen pankkitunnukset, mobiilivarmenteen tai varmennekortin. Käytä ensisijaisesti Google Chrome-selainta tai Microsoft Edge-selainta. Tunnistautumisen jälkeen valitse Asioi yksityishenkilönä. Valitse etusivulta palkkatietoilmoitus. Jos haluat käyttää aiempaa ilmoitusta uuden ilmoituksen pohjana, hae aiempi ilmoitus, annetut ilmoitukset sivulta. Palkkatietoilmoitus on jaettu 7 osaan. Voit navigoida ilmoituksella sivun yläreunan vaihepolun kautta tai sivun alareunan edellinen ja seuraava painikkeista. Lomakkeen täyttöohje avautuu linkistä Lue lisää ilmoittamisesta. Ilmoituksella olevista i-painikkeista saat myös lisätietoa. Aloita ilmoittamalla suorituksen maksupäivä ja palkanmaksukausi. Suorituksen maksupäivä on se päivä, jolloin palkka on työn tehneen henkilön tilillä tai jolloin se on maksettu työntekijälle käteisenä. Palkanmaksukausi tarkoittaa aikaväliä, jona työ on tehty. Jos henkilö työskenteli vain 1 päivän, alku- ja loppupäivä ovat samat. Voit halutessasi antaa maksajan ilmoitusviitteen. Jos et anna viitettä, tulorekisteri luo sen ilmoitukselle automaattisesti. Merkitse yhteyshenkilön tietoihin puhelinnumerosi maakoodin sisältävässä muodossa ja halutessasi sähköpostiosoitteesi. Siirry eteenpäin valitsemalla seuraava. Maksajan henkilötunnus ja nimi on tuotu ilmoitukselle valmiiksi asiakastiedoista.
Osoite on esitäytetty, jos tulorekisteri on saanut tiedot esimerkiksi väestötietojärjestelmästä. Myös maksajan tyyppikohtaan on esitäytettynä kotitalous. Jos olet palkannut työntekijän yhdessä toisten kotitalouksien kanssa ja ilmoitat tiedot koko ringin puolesta, valitse tyypiksi myös kotitalouksien työnantajarinki. Tarkista tiedot ja siirry eteenpäin valitsemalla seuraava. Syötä seuraavaksi tulonsaajan tiedot. Valitse ensin tunnisteen tyyppi ja syötä tunniste, esimerkiksi henkilötunnus. Käytä väliviivaa tai muuta merkkiä, jos sellainen on. Jos tunnuksessa on kirjain, kirjoita se isolla. Jos kopioit tunnuksen, tarkista, ettei tunnukseen jää välilyöntiä alkuun tai loppuun. Syötä sitten tulonsaajan etu- ja sukunimi. Siirry sivulla alaspäin kohtaan tulonsaajan vakuutustiedot. Täytä vakuutustiedot, jos sinulla on velvollisuus ottaa työntekijälle työeläkevakuutus. Valitse kohta tilapäinen työnantaja, jos sinulla ei ole pysyviä työntekijöitä, et ole tehnyt eläkevakuutusyhtiön kanssa sopimusta työeläkevakuutuksesta ja maksat palkkoja 6 peräkkäisen kuukauden aikana alle vuosittain määritellyn rajan. Tilapäinen työnantaja liittyy työeläkevakuutukseen. Jos työeläkevakuutusta ei tarvitse ottaa tai sinulla on jo voimassa oleva eläkevakuutussopimus, älä ilmoita tilapäinen työnantaja tietoa. Valitse tieto työeläkevakuutuksesta kohdassa työntekijän työeläkevakuutus. Jos valitsit tilapäinen työnantaja, näet valikossa vain ne työeläkeyhtiöt, joilta voit ottaa tilapäisen työnantajan vakuutuksen. Valitse valikosta se työeläkelaitos, jonka haluat laskuttavan työeläkevakuutusmaksun. Tällä tavoin tieto menee ilmoituksen annettuasi valitsemaasi työeläkelaitokseen. Siirry seuraavaksi kohtaan vakuuttamisen poikkeustilanteet. Jos työn tehneen henkilön palkasta ei tarvitse maksaa jotakin vakuutusmaksua, esimerkiksi työntekijän iän tai palkan vähäisen määrän vuoksi, valitse kaikki ne vakuutukset, joita et ole velvollinen ottamaan. Siirry sivun lopusta seuraava painikkeella antamaan tiedot maksetuista suorituksista. Nyt pääset ilmoittamaan työntekijälle maksamasi palkan. Ilmoita myös palkasta mahdollisesti vähentämäsi erät, kuten ennakonpidätys ja työntekijän osuudet työeläke- ja työttömyysvakuutusmaksuista. Paina lisää tulolaji tai vähennettävä erä. Valitse 101 palkkayhteissumma ja anna määräkohtaan työntekijälle maksamasi bruttosumma, eli se määrä, josta et ole vähentänyt esimerkiksi ennakonpidätystä. Lisää tulolaji ilmoitukseen painamalla tallenna. Lisää vähennykset samasta painikkeesta, lisää tulolaji tai vähennettävä erä. Palkasta pitää periä työeläkevakuutusmaksu, kun palkan määrä ylittää vuosittain määritellyn kuukausirajan. Valitse 413 työntekijän työeläkevakuutusmaksu. Syötä määräksi työeläkevakuutusmaksun työntekijältä perittävä määrä. Palkasta pitää periä myös työttömyysvakuutusmaksu, vaikka palkan määrä jäisikin alle työllisyysrahaston määrittelemän rajan. Jos palkan määrä jää alle rajan, työntekijältä peritty työttömyysvakuutusmaksu jää työnantajalle, mutta työntekijä saa sen vähennyksenä verotuksessaan. Valitse 414 työntekijän työttömyysvakuutusmaksu ja syötä määräksi työntekijältä perittävä määrä. Jos perit myös ennakonpidätyksen, lisää se samalla tavalla listalta etsien. Palkasta vähennetyt osuudet ilmestyvät maksetut suoritukset sivulle kohtaan tuloista vähennettävät erät ja muut maksut. Jos maksat palkkaa vuoden aikana yli tapaturmavakuutuskeskuksen määrittelemän rajan, sinun pitää ottaa työntekijälle työtapaturma- ja ammattitautivakuutus ja ilmoittaa ammattiluokka. Tämän pääset ilmoittamaan seuraavalla sivulla. Ammattiluokka on pakollinen tieto, jos työnantajan pitää ottaa työntekijöilleen työtapaturma- ja ammattitautivakuutus. Tässä esimerkissä kotitalous maksaa palkkaa koko vuoden aikana alle määritellyn rajan, joten vakuutusta ei tarvitse ottaa eikä ammattiluokan tietoja ilmoiteta. Seuraavalla sivulla annetaan kansainvälisten tilanteiden tietoja. Näitä ei tässä esimerkissä tarvitse ilmoittaa, joten voit siirtyä viimeiselle sivulle esikatselemaan antamaasi ilmoitusta. Tarkista esikatselussa, että ilmoittamasi tiedot ovat oikein. Jos ilmoituksessa on virheitä tai puutteita, ne luetellaan esikatselusivulla. Voit siirtyä korjattavaan kohtaan virheilmoitusten listan linkistä tai vaihepolun kautta.
Kun olet tarkistanut tiedot, paina lähetä. Saat ilmoituksen, että ilmoittamasi tiedot on vastaanotettu ja että tiedot on tallennettu tulorekisteriin. Näet sivulla maksajan ilmoitusviitteen, jonka avulla voit myöhemmin hakea ilmoitusta Annetut ilmoitukset sivulta. Kun seuraavan kerran maksat palkkaa, voit käyttää tätä lähettämääsi ilmoitusta pohjana seuraavalle ilmoitukselle. Hae antamasi ilmoitus annetuista ilmoituksista ja valitse Käytä pohjana. Lisätietoja ja ohjeita ilmoittamiseen löydät osoitteesta tulorekisteri.fi.